Perjantai-ilta näytti vielä kitarallia ajatellen aika heikolta, mutta 24. kitaralli ajettiin 19.6. erittäin hyvissä olosuhteissa. Aurinko paistoi täydeltä taivalta, tiet eivät pölyneet pahemmin ja tiet olivat erittäin hyvässä kunnossa. Tässä seuraamme erikoiskokeella 3 Ismo Kostianin ajoa. Hänen silmistä katsottuna tässä näkyy myös se paha pöytähyppyri, mikä oli huomiolla merkitty, ja moni kuski siihen sitten erehtyi laskemaan vähän liian lujaa. Ja tämän inkaarin jälkeen katsomme sitten numerolla 64 ajanneet Tarmo Kärkinen, miten hänelle kävi tässä hyppyrissä. Aivan alta pois. Ismo Kostianhan selvittää hienosti, mutta Tarmo Kärkisen oli pikkasen huonompi tuuri, niin kuin monella muillakin kuljettajalla. Ja VIP-auton myöskin tähän kohtaan sitten joutui keskeyttämään. Näyttäisi tuntoesityksen jälkeen itse kisaan. Numero 1 kaasuttelee Tapio Laukkanen, Hannu Mäkelä. Heidät on ilmoittanut Ramin automointi KY, Elajokkina, A-ryhmäläinen Mitsubishi Kanan ja luokassa 6. Tapio Laukkanen kaatoi edellisessä osakilpailussa Laadessa Mitsubishissa aika näyttävästi, mutta auto näyttää erittäin ehdeltä ja nopeasti pistetty kuntoon. Numero 3 Ismo Kostian, Antti Hiltunen, Audi Coupe Quattro, ryhmä A, luokka 6. Ja tässä autossa oli tuo äskeinen Incar-kamera, siis se auto, mikä ei mennyt nuriin.
Numerolla 4, Kalevi Westerlund, Markku Korhonen, ajokkinaan Fiat Uno Turbo, Tapiolan urheiluautoilijat, A-ryhmäläinen auto ja luokassa 6. Numerolla 5, Yrjö Makkonen, Jorma Leinonen, A-ryhmäläinen Mazda 4 VD, 16 venttiilinen ja luokassa 6. Numerolla 6. Okli Havainen, Esa Simonen, heillä ajokkinaan Mazda 323 Turbo, ryhmä A, luokka 6. Okli Havainen, Esa Simonen eivät päässeet pitkälle tätä kisaa, heillä auto särkyi aivan kisan alkumetreille. Numerolla 7. Matti Leander, Kari Vornanen, F-ryhmäläinen, luokka 7, Toyota Starlet. Numerolla 98, Jukka Aho, Martti Junes, Opel Ascona, 2-tonninen ryhmässä A ja luokassa 5. Numerolla 99, Jarkko Latvakurikka, A-ryhmäläisellä Opel Asconalla, hänkin luokassa 5. Ja numerolla 100, Juha Högström, Juha Tirri, A-ryhmäläisellä Opel Asconalla. Numerolla 101 ajavat Juha Ravolainen ja Ismo Pietiläinen. Numerolla 102 Eero Kukkonen ja Jari Rusanen. Numerolla 104 Reijo Immonen ja Esko Ojala. Heidät on ilmoittanut Pohjola-yhtiö. Ja numerolla 107 viimeinen A-junnu Jarmo Liikaluoma ja Kimmo Koskilammi. Heillä on jokkinen A-ryhmäläinen 16-venttiilinen GTI Golfi ja luokassa 5. Sitten siirrymme kakkosen hyppyrälle ja katsomme muutaman A-junnun suorituksen. Sitten B-junnut ja luokka 10. Numerolla 109 kaustelivat Olli P. Laukkanen ja Arto Hyttinen. Numerolla 110 Jani Hongisto ja Jouni Piipponen. Alkupäässä on jyrkkiä kurvia. Numerolla 112 autoaan hypyttävät Timo Kolehmainen ja Eino Piipponen. Numerolla 111 Olavi Piipponen ja Toivo Suhonen. Juha Riikonen ja Marko Laaksonen ajavat numerolla 113. Kohtalaisen kohdasta.
Kohdasta 14 Juha Korhonen ja Leena Vartiainen. Numerosta 15 Mika Mustonen ja Panu Mustonen. Turengin autourheilukerhosta tulevat numerossa 17 ajavat Kai Stenberg ja Marko Salonen. Joensuun urheiluautoilta edustavat Kimmo Hassinen ja Kauko Hassinen. Kuten myöskin numerosta 20 Pekka Nupponen ja Harri Nupponen. Nilsian urheiluautoilijoita edustavat Tonni Kuustasella eskortilla Tuomo Väätäinen ja Eero Vartiainen. Kymppiluokan Toyota Corollalla ajavat Petri Majoinen ja Hannu Sallinen. Numerosta 23 Urpo Määttänen ja Juha Laakkonen. Sideway Racing-tiim on ilmoittanut Lasse Martikaisen ja Jouko Vänttisen. Numeroista 25 hypyttävät autoaan Mauri Väänänen ja Marko Leppänen. Numeroista 27 ajavat Mauri Kareinen ja Mika Palviainen. Numerosta 28 lähellä poistumista Jarmo Ruokalainen ja Jari Ruokalainen. Numerosta 29 Marko Vartiainen ja Mika Möykkynen. Tornion urheiluautoilijoita ja Kemin urheiluautoilijoita edustavat Juha Talvitie ja Petri Karjalainen. Siilijärven Vesasta tulevat Jarno Mäkelä ja Hannu Vartiainen. Heidät on ilmoittanut Vehmerleipä Ky. Harri Hartikainen ja Tapani Pitkänen ajelevat numerolla 132 ja auto on luokassa 11. Numerolla 133 Tero Kinnunen ja Timo Koskinen. Lahden urheiluautoilijoita edustavat Juha Putkonen ja Antti Saastamoinen. No Drinking Racing Team on ilmoittanut Savonlinnan urheiluautoilijoiden miehet Ansi Kaskisen ja Jouni Kaskisen. Numerosta 36 Marko Jelt ja Vesa Vehvalainen. Nissan Violet 160J on ajokkinaan Jukka Mäkipäällä ja Jari Ikosella. Numerosta 38 kaustelevat Samuli Törrönen ja Pekka Härmä. Numerosta 40 Hannu Karppinen ja Petri Karppinen. Tuupovaaran moottorikerhoa edustavat Juhani Mantsinen ja Mika Pietarinen. Numerosta 43 Tuupovaaran moottorikerhon edustajat niin ikään Juha Vinni ja Jukka Kolehmainen. B-junnussa näyttävästi pärjännyt Pekka Nevalainen ja Tapio Pesonen. Numerosta 45 Marko Tiainen ja Markus Hassinen. Numerosta 46 Pauli Räty ja Mikko Rut. Numerosta 47 Jarmo Valtonen ja Joni Häkkinen. Mikko Nevalainen ja Mervi Hiltunen numerosta 49. Mikä? Tää oli 149. Joo, jossain ulkona. Numerosta 52 Markku Väisenen ja Heikki Väisenen.
oli Motorsport-tiimon ilmoittanut Liisa Klemetin ja Merja Partasen. Vauhti ei yhtään häviä mieskuljettajillekaan. Ja viimeisenä Kari Taipalinen ja Risto Pennanen ajokkinaan Volvo 142 S. Sitten vähän tuloksia. Tosin nämä ovat vajaat, mutta EK-tulokset löytyivät. EK1 mittaa sillä oli 9,44 kilometriä ja nime oli Aploy. Ykköseksi kaasutteli siellä numerosta 38 Samuli Törnönen ja Pekka Härmä. Heidän aika 5.24. Kakkoseksi Marko Tiainen, Markus Hassinen aikaan 5.28. Kolmanneksi Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen aikaan 5.30. Neljänsiä Juha Vinni, Jukka Kolehmainen aikaan 5.35. Viidensiä Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen 5.36. Kuudenneksi Timo Kolehmainen, Eino Piipponen 5.37. Seitsemänsiä Harri Hartikainen, Tapani Pitkänen 5.39. Jaettuna kahdeksannella siellä olivat Lasse Martikainen, Jouko Vänttinen ja Ari Noosianen ja Jukka Miettinen, kummallakin sama aika 5.40. EK2 nopein oli Marko Tiainen, Markus Hassinen, aikaan 4.03. Kakkoseksi kaasutteli Samuli Törrönen, Pekka Härmä ja Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen, aikaan 4.07. Neljänsiä Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen, aikaan 4.08. Viidensiä Harri Hartikainen, Tapani Pitkänen, aikaan 4.12. Kuudensiä Juha Vinni, Jukka Kolehmainen ja Ari Nousianen, Jukka Miettinen, aikaan 4.14. Kahdeksas Hannu Karppinen, Petri Karppinen aikaan 4.15 ja yhdeksäs Juha Putkonen, Antti Saastamoinen 4.16 ja kymmenes Marko Jelt, Vesa Vehvalainen aikaan 4.17. EK3 nopein oli Juha Vinni, Jukka Kolehmainen aikaan 6.16. Kakkoseksi kaasuttelivat Jani Hongisto, Jouni Piipponen aikaan 6.22. Kolmas Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen 6.23. Neljäs Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen aikaan 6.24. Viides Marko Jelt, Vesa Vehvalainen aikaan 6.25. Kuudella siellä olivat Lasse Martikainen, Jouko Vänttinen, Samuli Törrönen, Pekka Härmä ja Ari Nousianen, Jukka Miettinen aikaan 6.26. Yhdeksäntenä Tero Kinnunen, Timo Koskinen aikaan 6.27. Ja kymmenellä tilalla Timo Kolehmainen, Eino Piipponen ja Juha Talvitie, Petri Karjalainen aikaan 6.30. EK4 nopein oli Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen aikaan 7.53. 3 sekuntia hänellä hävisivät Juha Vinni, Jukka Kolehmainen. Kolmantena Jarmo Valtonen, Joni Häkkinen 8.01. Neljäs Juha Talvitie, Petri Karjalainen aikaan 8.04. Viidensiä Lasse Martikainen, Jouko Vänttinen aikaan 8.05. Kuudensiä Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen 8.06. Seitsemäs Urpo Määttänen, Juha Laakkonen aikaan 8.09. Kahdeksansiä Juha Korhonen, Leena Vartiainen ja Anssi Kaskinen, Jouni Kaskinen aikaan 8.12. Kymmenenneksi kaasteli Ari Nousianen ja Jukka Miettinen aikaan 8.14. EK5 nopein oli jälleen Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen aikaan 5.06. Sekunnin hänelle jäi jälleen Juha Vinni, Jukka Kolehmainen. Kolmantena Juha Talvitie, Petri Karjalainen 5.10. Neljäntenä Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen aikaan 5.11. Viidentenä Matti Kuikka, Matti Laakkonen 5.18. Kuudentena Anssi Kaskinen, Jouni Kaskinen 5.20. Seitsemäntenä Urpo Määttänen, Juha Laakkonen aikaan 5.21. Kahdeksansia Juha Korhonen, Leena Vartiainen 5.23. Ja jaettulla yhdeksännellä tilalla Petri Majonen, Hannu Sallinen ja Ari Nousianen, Jukka Miettinen aikaan 5.24. EK6 nopein oli Urpo Määttänen, Juha Laakkonen aikaan 5 minuuttia tasan. Sekunnin heille jäävät Juha Vinni, Jukka Kolehmainen ja kolmantena kaasutteli Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen aikaan 5.07. Neljänneksi nopein Juha Talvitie, Petri Karjalainen aikaan 5.11, 2 sekuntia heille jäävät Juhani Mantsinen ja Mika Pietarinen. Kuudentena Jukka Mäkipää, Jari Ikonen, Nissan Violetilla aikaan 5.16, 4 sekuntia heille jäävät Matti Kuikka, Matti Laakkonen. Jaetulla kahdeksana siellä oli Petri Majonen, Hannu Sallinen ja Anssi Kaskinen, Jouni Kaskinen ajalla 5.22. Jaetulla kymmenellä tilalla Juha Korhonen, Leena Vartiainen,
ja Kai Stenberg, Marko Lahti. Aika on 5.23. EK7. Nopein Juha Vinni, Jukka Kolehmainen. Heille 3 sekuntia jäävät Juhani Mansinen, Mika Pietarinen. Kolmanneksi kausteli Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen, aikaa 7.14. Neljäntenä Juha Talvitie, Petri Karjalainen, 7.26. Viidentenä Urpo Määttänen, Juha Laakkonen, 7.30. Kuudentena Markku Väisänen, Heikki Väisänen, 7.32. Seitsemäntenä Antsi Kaskinen, Jouni Kaskinen, 7.33. Ja heille 2 sekuntia jäävät Jukka Mäkipää ja Jari Ikonen. Yhdeksäntenä Kai Stenberg, Marko Lahti, 7.42. Jaetulla 10:llä siellä oli Kimmo Hassinen, Kauko Hassinen ja Liisa Klemetti, Merja Partanen, aikaan 7.43. EK8, nopein Juha Mantsinen, Mika Pietarinen ja Juha Vinni, Jukka Kolehmainen heillä kummallakin ja sama aika 5.18. Heille 2 sekuntia jäävät Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen, neljäntenä Juha Talvitie, Petri Karjalainen, aikaan 5.22, viidentenä Jukka Mäkipää, Jari Ikonen, 5.31, kuudentena Antsi Kaskinen, Jouni Kaskinen, 5.33, ja heille 3 sekuntia jäävät Ari Nousianen, Jukka Miettinen ja Markku Väisänen, Heikki Väisänen. Yhdeksäntenä Urpo Määttänen, Juho Laakkonen, aikaan 5.41, ja jaetulla 10:llä siellä oli sitten enemmänkin porukkaa. Siitä kuljettajat tuetellaan vaan Olavi Piipponen, Kai Stenberg, Kimmo Hassinen, Matti Kuikka. Heillä kaikilla sama aika 5.43. EK9 nopein, Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen aikaan 3.06. Heille 3 sekuntia jäävät Matti Kuikka, Matti Laakkonen ja Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen. Jaetulla 4:llä siellä oli Timo Kolehmainen, Eino Piipponen ja Juha Talvitie, Petri Karjalainen. Heillä aika 3.16. Kuudentena Anssi Kaskinen, Jouni Kaskinen, 3.22. Jaetulla 7:llä siellä Kai Stenberg, Marko Lahti ja Markku Väisänen, Heikki Väisänen, 3.25. Yhdenneksi nopein oli Jukka Mäkipää, Jari Ikonen, 3.27. Ja kymmenentenä Urpo Määttänen, Juha Laakkonen, 3.28. EK10. Pekka Nevalainen, Tapio Pesonen, 5.24. Ja he myöskin voittivat B-junnin yleiskilpailun ja luokkansa. Kakkoseksi Juhani Mantsinen, Mika Pietarinen, 5.31. Kolmantena Kimmo Hassinen, Kauko Hassinen ja Juha Talvitie, Petri Karjalainen, heillä sama aika molemmilla 5.33. Viidentenä Timo Kolehmainen, Eino Piipponen, 5.40. Kuudentena Hannu Karppinen, Petri Karppinen, 5.46. Seitsemäntenä Ari Nousianen, Jukka Miettinen, aikaan 5.49. Kahdeksantena Anssi Kaskinen, Jouni Kaskinen, 5.40. Ja jaetulla 9:llä siellä Jukka Mäkipää, Jari Ikonen, Matti Kuikka ja Matti Laakkonen, aikaan 5.51. Mm-hmm.
Suora numero 3. Mm-hmm.
Whoa.